Tämä on Espoon automuseo Bodomjärven pohjoispuolella Espoossa. Kokoelma on yksi Suomen suurimpia, joka käsittää noin 200 ajoneuvoa ja muuta esinettä autojen maailmasta. Monet museon autoista ovat täysin uniikkeja, ja tätä mittavaa kokoelmaa ihaillessa tajuaa nopeasti, miten paljon ja miten erilaisia ajoneuvoja on tehty täällä meillä Suomessa. Mutta yhtä ajoneuvoa ei tästäkään museosta löydy, nimittäin tätä. Akasian vihreä Saab 99 Turbo. Silloin kun nämä syntyi, yli 40 vuotta sitten, näitä oli katukuvassa paljon, mutta tällä hetkellä Suomesta löytyy enemmän Lamborghini Diabloja kuin näitä Saab 99 Turboja. Ja tämä yksilö on kaiken lisäksi se paljon harvinaisempi Turbo S-malli vesijäähdytyksellä, josta irtoaa noin 20 hevosvoimaa enemmän kuin tavallisesta Saab 99 Turbosta. Tätä automaailman mullistanutta ja hävittäjä lentokoneeseenkin verrattua taskurakettia valmistettiin maailmassa hieman yli 10 000 kappaletta vuosien 77 ja 82 välillä. Ja tämä on yksi niistä, jotka valmistettiin Suomen Uudessa Kaupungissa. Ja niin valmistettiin muuten myös tätä. Fisker Karma. Valtavasti huomiota maailmalla herättänyt innovatiivinen hybridikaunotar. Eikä vain osa näistä Fisker Karmoista, vaan kaikki noin 2000 koskaan valmistettua yksilöä tehtiin täällä meillä Suomessa. Valmistusaikanaan vuonna 2011 ja 2012 Fisker Karma oli konseptina täysin poikkeuksellinen, koska siinä perinteinen polttomoottori pyörittää erillistä generaattoria, joka lataa auton akustoa. Autossa ei ole ollenkaan erillistä polttomoottorivoimalinjaa, vaan pelkästään auton sähkömoottoreihin perustuva voimalinja. Suomalaisen työn lisäksi näitä kahta autoa yhdistää se, että ne on molemmat luotu autoteollisuuden murroskohtiin. Ja niiden ansiosta on parantunut sekä ajo-ominaisuudet, turvallisuus että suorituskyky. Mutta Ismo, kyllä näitä myös erottaa muutamat asiat. Mun auto on huomattavasti tehokkaampi, mukavampi, kaikin puolin modernimpi kuin tämä sinun turboahdettu kirva. Mutta mun on pakko myöntää, että Saabilla on munkin sydämessä hyvin erityinen paikka. Ihana kuulla, Toffe. Kyllä tällä Karmallakin on minun jossakin ruumiosassa paikka. Tiesitkö muuten, että yksi tuttu kaveri omisti tällaisen? Kuka? Teemu. Selänteen Teemu. Teemullako? Kato, silloin on ollut tällainen, mutta ei ole enää, koska No, mutta Teemullahan on surkea maku, joten se kertoo vaan hyvää tästä autosta, että hän luopui siitä. Hän luopui siitä, koska se on kivan näköinen, mutta kun se ei oikein niinku ylämäkeikään. Niin Katsotaanko? Lähdetään menee. Meidän pyhiin vaelluksemme näillä kahdella autoklassikolla on tarkoitus kulkea halki Suomen ja päättyä suomalaisen autoteollisuuden synnyinseuduille, uuteen kaupunkiin. Joo, heti huomaa, että lähtee. Kyllä tässä teho on. Yli 40 vuotta vanha auto. Sana turbo on kautta aikojen yhdistetty kaikkeen huippuhyvään. Saab 99 Turbo toi etuvetoisten ja pienimoottoristen autojen nousun sopivasti aikaan, jolloin Suomessa kärvisteltiin 70-luvun energiakriiseissä. Tämän Saabin takia turbosta tuli semmonen juttu, että se tarkoittaa kaikkea hyvää ja siistiä ja toimivaa ja tehokasta. Turbo. Turbo ihan kaikissa leluissa oli turbo. Sitten niissä radiohöttävissä Nikko-autoissakin oli turbo. Siitä tuli jotenkin semmonen juttu. Saab 99 Turbo on maailman ensimmäinen onnistunut turboahdettu perheauto. Ei siis urheiluauto, koska olihan esimerkiksi Porschessa jo aikaisemmin käytetty turbo. Mutta Saab toi sen tällaisiin tavallisiin käyttöautoihin ja onnistui kirjaimellisesti ahtamaan käytännöllisyyden ja jännittävyyden samaan pakettiin. Eli kaikki te Supra-miehet ja Skyline-miehet ja Mitsu Evo-miehet ja Superturbon Mersu-miehet, niin kiittäkää Saabia. Tämä Saab mahdollisti sen kaiken teille. Eli seuraavan kerran, kun Saab tulee vastaan, niin ei muuta kuin lippistä pois päästä ja kunnioitusta.
Kiitos Saab. Kiitos Turbosta. Saab toi markkinoille monia ihan uusia innovaatioita tässä 99-mallissaan, kuten ensimmäiset lampunpesurit ja sisäilman suodattimet, kolaritilanteissa lisäturvaa tuoneet ovien sivuttaistuet sekä penkin lämmittimet. Montakos vaihetta tässä nyt ylipäätään? Onko tässä vitoinen? Ei, eikö tässä ole siis kuin 4 vaihetta? No sekin on innovaatio, 4 vaihetta. Mitä siinä nyt on niin erikoista ja käänteentekevää siinä sinun Fisker-karmassa, että se pääsi tälle matkalle mukaan? No voi, kiitos kun kysyit, Ismo hyvä. Sillä 10 vuotta sitten, kun Fisker Karma tuotiin markkinoille, se oli konseptina varsin poikkeuksellinen. Sillä tässä autossa polttomoottori pyörittää erillistä generaattoria, joka antaa sähköä akustolle ja sitä kautta 2 sähkömoottorille, jotka pyörittää renkaita. Tässä autossa ei ole ollenkaan erillistä polttomoottorivoimalinjaa. Akuston koko Fisker Karmassa on 20,1 kilowattia. Teholukemat ovat sen aikaisten urheiluautojen kanssa samalla viivalla. Sport Modella ajaessa polttomoottorin ja 2 sähkömoottorin yhteistehot ovat 301 hevosvoimaa ja vääntöä irtoaa 1300 newtonmetriä. Ja väännöstä puheen ollen, tässä autossa on myös maailman voimakkain ratin korkeussäädön moottori. Eli jos etsit kaunista, tehokasta, suomalaista autoa, jolla murskata jonkun jalat, tää on sun auto. Kattokaa vaikka. Niin, Toffe, anteeksi kun keskeytän tämän sun hehkutuksen, mutta eikö sinne käynyt silleen, että tää sun autos floppasi ihan täysin? Kukaan ei ostanut sitä ja se meni se firma nurin saman tien? No ei se ihan saman tien mennyt nurin, mutta joo, ei tää ollut mikään myyntimenestys, mutta tää auto on ollut käänteen tekevä autolun historiassa ja sen takia sillä ei ole väliä, että tätä myytiin vaan vähän päälle 2000 kappaletta. Tää auto on kuitenkin ikoninen keräilyharvinaisuus. Kun mennään tuonne tunneliin, niin minä menen sinusta ohi, että heilahtaa, niin saat ihastella, miten turbo lähtee. Anna mennä. Sinne meni.